No niin, tuosta kävin lenkkeilemässä tuon yhden kaverin kanssa tuolla Kymijoen rannassa. Siellä on hienot luontopolut tehty, niin se oli jees. Mutta sunnuntai-kauppakassia. Tämä kaveri käytti mua tuossa kaupassa, niin Prismassa, niin tämmöiset ostokset. Tässä on ehkä odotetuin tuote näistä. Eli tämmönen. Fazer Marianne kermapulla. On kyllä tosi mielenkiintoinen varmasti. Sitten otin toisen leivonnaisenkin. Mä otin tän aluksi vahingossa, kun mä en nähnyt, että noita on. Niin mansikka, vanilja, munkki. Toi on ainakin taattua laatua. Tuutko sä tarkastaa tän tilauksen sisällä? Tuutko? No. Sitten Snellmanin kunnon kuorton nakki, noita on helppo pilkkoa. Sitten on, koska mä oon laiska mies, mä en jaksa nyt, mä tiedän, että tää on vähän noloa, mutta siinä on kotimainen peruna keittokasvis ja noista kahdesta syntyy siis yhdessä toi nakkikeitto. Sit on vähän maitoa. Taas näitä ananasjugurtteja. Sit on Sprite. Joo. Sit seuraa niinku ehkä yllättävin osuus tässä. Ostin tämmösiä Crispy Hot Wings kananpojan rapeita tulisia kananpojan siipipaloja uuniin tai grilliin. Ja sitten seuraa yllättävin osuus. Mä en tiedä miksi, mutta mä halusin ottaa testiin. Siipiveikkojen medium kastikkeen noille siiville. Niin mä luulen, että jostain näistä tulee vähän testin tynkää. Niin. Ei mitään. Että jos ette ole tänään vielä jaksanut ulos mennä, niin suosittelen. Siellä on varmasti melko laajasti Suomessa niin hyvä sää. Mutta tänään myöhemmin tulee vähän olut testivideo. Katsotaan, koska palataan ja näin pois päin, mutta se on moro.